Tässä on sulkanurkkainen käsinveistetty pelkkähirsirakennus. Sulkanurkka on hyvin perinteinen vanha nurkkatyyppi, joka on teknisesti erittäin hyvä, myös hyvin kaunis. Tätä on veistetty jo ennen kuin käsisahat yleisty, eli tämä kiilava nurkka on ollut hyvä veistää kirveillä. Tuo kiilautuva muoto myös tekee sen, että se on erittäin tiivis. Se kiilautuu painon alle ja kun puu kutistuu. Nämä puut on omasta metsästäni, ne on kuusta. Ne on myrskykaatoja kaikki. Ja nämä myrskykaadot syntyi sen seurauksena, että naapuri teki iso avohakkuun rajaa asti. Toivon kovasti, että alkaisimme taas arvostaa tätä upeaa materiaalia. Ja jotta meillä sitä olisi tulevaisuuden tarpeisiin, metsätalouden tulee muuttua nyt.